tervehdys täältä Hyte Airosta. Me olemme tehneet pitkän aikaa työtä sen hyväksi, että me saataisiin eettistä ja kestävää tekoäly ja robotiikkaa hyvinvoinnin ja terveyden käyttöön ja hyödyksi täällä Suomessa. Ja nyt kun tämä koronatilanne on päällä, niin ollaan saatu lukea, kuinka erilaisia robotteja on hyödynnetty siellä, missä ei ihmiskontakti ole mahdollinen. Kansainvälisen robotiikkayhdistyksen vuoden palkinnon sai tanskalainen sinivalorobotti, joka voi käydä desinfioimassa vaikka kokonaisia huoneita tai sitten välineitä, no ihan mitä tahansa. Me Suomessakin tullaan tarvitsemaan robotteja ja tekoälyjä yhä enemmän. Ja Hyte Airo on luonut siihen hyvän pohjan. Nyt toivon, että saisimme ekosysteemin pyörimään, saisimme nämä teknologiat meidän kaikkien hyödyksi, sillä yksi tosiasioista on se, että kädet eivät meitä kaikkia riitä hoitamaan. Tutustu Hyte Airoon, laita Twitteriin vaikka hashtag Hyte Airo tai tule Facebookiin Hyte Airo-ryhmään, niin pääset mukaan tähän fantastiseen, mielenkiintoiseen kehitykseen. Minä olen Kristiina Andersson ja olen mukana Hyte Airo-hubissa. Tervetuloa!